Loistava fiilis. Tätä ollaan näyttä hokea koko talve. Koko kausi ollaan fennetty tätä vaihtoehtoa. Nyt voitto ja vielä kotikentällä mun mielestä on. Ja loistavaa. Vähän sanotaan tämän. Ja loistavaa. Minkälainen ottelu toi sitten oli kaiken kaikkiaan? Tosi vaikea. Että Robotnitski oikeasti hyvä jämmi, taitavia jätkiä, mutta mun mielestä me taas jälleen kerran puolustettiin hyvin, että ne ei päässyt sinne meidän linjojen taakse tai väleihin. Ja kaksi maalia tuli, oli enemmänkin paikkoja tehdä, mutta no, tämä riittää. Henkilökohtaisesti kaksi maalisyöttöä tänään. Mitä mieltä omasta esityksestä tänään? No, et, en mä tiedä. En mä ehtinyt vielä miettiä, että huomioon pitää videot omaa esitystä, mutta tärkein, että tehtiin maalit ja hyvä, että tehdään myös erikoistelun tästä maaleja. Ne on tärkeät kansainvälisissä peleissä. Mä oon painottunut paljon, että just kulmissa paperissa pitää tehdä, että tänään onnistui sekin. Tänään todella kuuma keli ja tupa lähes täynnä. Miltä se tuntui pelata täyden katsomaan edessä tämmöisellä kelillä? Ihan mahtavaa. Totta kai oli kuuma, mutta kyllä se jaksaa, kun on loistavat fanit takan, jotka tsekkaavat. Kiitos Nikolle ja onnea vielä kerran. Kiitos paljon.